don't sleep well, flitting between dreams and nightmares. Maybe you wake up because you know something is wrong. Kunhan siltä hiippi minua kohta. You just get lucky. Shit. Mitäs sinä oikein yrität? No, it's not what it looks like. I swear. I wasn't going to hurt you. I just needed, well, blood. There in the dim firelight, you see him for what he really is. A vampire, a slave to sanguine hunger. No siis tässä on ollut hyvin monta tilaisuutta nauttia minun verestäni, että minua ei tarvitse välttämättä yllättää sitä saadakseen. No ei. Kysyttäisiin siltä, how long since you killed someone? Days, hours? I've never killed anyone. Well, not for food. I feed on animals. Bulls. Deer. Kobolds. Do I look like an animal to you? It's not enough. Not if I have to fight. It feels so weak. If I just had a little blood, I could think clearer. Fight better. Please. Miksi juuri minun vertani? A strange sensation courses through you, and your companion's mind unfolds, secrets half revealed. Pitäisikö olla tuo push into his mind, searching for the truth? Kokkela ei pitäisi olla kauhean vaikea homma. Sitä en kyllä tiedä tykkäykö siitä, mutta vähän siitä minäkään tykkäs sitä, että mun verta ei tule luvata. What's this? What's happening? Something stirs deep within you, hungry and alert. It's taking something you'll never get back. His mind opens up, revealing cracked and quivering memories. At their heart, you see dark eyes commanding you to feed. You open your mouth and bite down, not into a tender neck, but into the twisting body of a rat, the only thing your master lets you eat. You ate animals because you were forced to, not because you wanted to. Yes, I ate whatever disgusting vermin my master picked, so you can see why I'm slow to trust you. But I do trust you. And you can trust me. You tried to bite me, how can I trust you? Pitäisikö se I do, I believe you. I don't, mutta... Thank you. Se approovaa, joten... Do you think you could trust me just a little further? Koettelet onneasi, I poika. only need a taste. I swear. Kaikki haluaa maistella nyt minua. No, olehan minä aikamoinen herkkupala. Fine, but not a drop more than you need. Kuoliskohan se, jos minä en antaisi se juu? Ois sillä rottia, mutta... Really? Of course. Not one drop more. Let's make ourselves comfortable, shall we? Mihin minä olen ryhtymässä? It's like a shard of ice into your neck, a quick, sharp pain that fades to throbbing numbness. Your breath catches, your pulse quickens. Oh, that's enough. Nauran kyllä, jos se nyt minut tähän tappaa. Oh, of course. That was amazing. Miten se pystyy kävelemään päivällä, jos se on vampyyri? My mind is finally clear. I feel strong. I feel happy. I don't, that felt wrong. That was kind of hot though, so I'm looking forward to seeing you fight. Shouldn't take long. So many people need killing. Now, if you'll excuse me, you're invigorating, but I need something more filling. Käytkö sinä imuttelemassa mitä kaikkia vuorolla? This is a gift, you know.
I won't forget it. You'd better not. You watch as he stalks off, stronger, more confident, ready to hunt. No niin, mitäs sitä sitten sanotaan? Good morning. How do you feel? Aneemiselta. It'll pass. Just be glad I'm not a true vampire. A bite from them and you might wake up as a vampire spawn. Like my good self. All of a vampire's hunger, but few of their powers. Okei, mitäs vampyyrit toimii tässä samassa maailmassa? Any other drawbacks I should know about? Oh, I've no idea. For 200 years, the sun... 200 years? How old are you? Until the crash, when I woke up bathed in its light. Someone, or something, wants me alive. They've changed the rules. Standing in the sun, wading through a river, wandering into homes without an invitation. They're all perfectly mundane activities now. As for my other quirks, well, we can figure those out in time. What's causing this? The mind flayer's parasite. That's my theory, but who knows? I'm just glad you're being sensible about these revelations. I was worried people might turn up with torches and pitchforks. Minä saatan pidä, sinä yllätät minut kertaakaan. Still time. So we're traveling with a vampire, are we? Of course we are. Word of warning, Astarion. I taste absolutely awful. I'd just better not wake in the night to find fangs at my throat. I trust him, he won't hurt us. Jos minä sanon noin, niin sinun on parempi osoittautua luottamuksen arvoiseksi. Minä en ole unohtanut, mitä sinä teit ensin tapaamisella. Quite the opposite. Oops. I'm here in the spirit of openness and honesty to work together as a team. Maybe we could get him to wear a bell. Dissuade any nighttime prowling. Hyvä idea. There now. We're all friends again. Shall we go? There's a long day ahead of us. No kiva, että sinä olet happy. Minä olen tälle bloodless. Miten minä parannan itseni tästä tilasta? Ehkä me vain lähdemme sitten. Find the Night Song. Night Song on, ja sitten on se karlakki. Lähettää etsiä sitä Night Songia. Minä oletan, että se on jossain täällä... Tai sitten ei ole. Joo, me yrittää etsiä sitä Night Songia, jos se löytyy siinä kartalla. Mutta ehkä se löytyy. Toivossa on hyvä elää. Jos ei löytä sitä, niin lähdetään Druid Halsinia etsimään. Se täältä löytyy. Se on nyt varsinaisesti mitään mielenkiintoista. Esim. Night Songia. Täällä on jotakin. What the hell are you doing? Ups, anteeksi. Do carry on. There's bookshops in Baldur's Gate that pay well for this kind of smut. Miksi tossa oli yhtenä vaihtoehtona attack the couple sillä... Mikäs siveydenvartija sinä olet? Katsotaan, saadaanko tästä tarinaa aikaisemmin. Joho, kyllähän me saadaan tästä. Tell of my rutting, my virility. Ota se kehuna. Don't want this puny rutting written down. Puny? I am strong. I am virile. I am a... Enough! Oh, a moment ruined. Passion squished like slow goats underfoot. Oh, we leave. Pikku vinkkinä, lukitkaa se ovi ensi kerralla. Oi voi. Oi voi. Ruumitten keskellä paneeskelee. Kaikilla on omat kinkkisä, että kukapa minä olen tuomitse. No ei ollut Night Songia siellä. Hei, mutta se karlakki olisi täällä päin. Emme kyllä tänne päin. Yritin mennä suoraan eteenpäin, mutta me jotenkin päätynyt tänne päin. Ei se mitään. Mennään johonkin suuntaan ja katsotaan, mitä löydetään edestä. Me sama pakai tuo, mikä tehtävä suoritetaan ensimmäisenä. Night Song is in some kind of temple, okei. Sen takia sitä ei löytynyt tuolta panomajasta. Apua. Tästä tuli save. Täällä tapahtuu jotakin. Kukas sinä olet? My, what manner of place is this? A path to redemption? Or
a road to damnation. Hard to say, for your journey is just beginning. Mikäs runoilija sinä olet? What would suit the occasion? The words to a lullaby, perhaps. The mouse smiled brightly. It outfoxed the cat. Then down came the claw. And that, love, was that. Tähän sinä höpötät. They do know how to write them in Cormier, don't they? Well met, I am Raphael. Very much at your service. Am I talking to the mouse or the cat? Neither. The fox, rather. Hiding, in a word. A silent observer, about to break the silence. Of course, what I have to say merits some privacy, as well as some more, let's call it, refinement. This quaint little scene is decidedly too middle of nowhere for my tastes. Ehdotatko sinäkin johonkin panomajaan vetäytymistä? No okei, hän osaa kyllä hurmata tytön, että... Middle of somewhere. Can you be more specific than somewhere? The house of hope, where the tired come to rest and the famished come to feed lavishly. Go on, partake, enjoy your supper. After all, It's your last. It might just be your last. What? Oi, nyt minun olisi tehnyt mieli kyllä vetästä se minun miekkani esiin. Minun viuluni esiin. Harmi, kun tässä ei tule sitä vaihtoehtoa, että soita konserttia. Are these theatrics leading somewhere? Are you not entertained? Well, far be it from me to disappoint. No niin, se on joku paholainen itse. What's better than a devil you don't know? A devil you do. Am I a friend? Potentially. An adversary? Conceivably. But a savior? That's for certain. Mitä? Me randomisti törmättiin tämmöisen paholaisen tiellä ja nyt se niinku... Mitä? I don't care what you are, I care what you want. Varmaan meidän sielut. Viene mukanaan jonnekin helvettiin. Oh, a mere trifle. How dear is one's soul, really? Noniin. A rhetorical question, of course, but let me venture an answer. It's worth very little with a tadpole in your head. One skull, two tenants, and no solution in sight. I could fix it all. No kiitti, onhan tämä sinunkin solution. Onhan sekin ratkaisu toki, mutta then fix it or die at my hand. Eiköhän tästä tapahdu niin, että se vaan vie minun sielun. You're mad if you think I'll make a deal with the devil. Koska niinku, mitä hyvää siitä on koskaan seurannut. Sen solution on oikeasti vaan ottaa minun sielu sille. Joo, onhan sekin ratkaisu, mutta niinku... And what is madness but a denial of reality? Still, I have a feeling you'll change your mind before it's changed for you. Try to cure yourself. Shop around. Beg, borrow, and steal. Exhaust every possibility until none are left. And when hope has been whittled down to the very marrow of despair, that's when you'll come knocking on my door. Hope. Such a tease. Minun sieluni täytyy olla todella herkullinen, jos sinä haluat sitä noin kovasti. I'll rip out your mocking tongue. En tiedä, mikä oli tuo aksentti, mutta minullehan ei ryppyli. Ah, yes, the tongue. Yet another piece of pleasurable anatomy you'll soon have to do without. All those pretty little symptoms, sundering skin, dissolving guts, they haven't manifested yet, have they? One might say you're a paragon of luck.
I'll be there when it runs out. Oi, mikä tää oli tää juttu? Tää oli vaan tämmönen random. Ah damn, nyt kyllä vähän jää kiinnostamasta, että olisi tapahtunut semmoisen suostunut. Oisinko me ollut vaan silleen robottina täällä sen jälkeen? Vähän tekis mieli tallentaa tää ja sit palata edellisiin seiviä kokeilla, mutta ei, en rupea säätämään, en, apua. Hei, otapa Keilillä asiaa. What say you? Spare me a moment, if you please. I've something important to discuss with you. We've been traveling together for a while now, and it's just about time that I shared something with you. Okay. It's a rather personal matter that I'd prefer to keep quiet, but needs must when the devil drives. I have no choice but to speak. I guess this moment is as good as any. I have this condition. Very different. Oletko sinäkin joku vampyyri? But just as deadly. Sinä kyllä näytät vähän sairaalloiselta. Is it contagious? So you've been lying to me this whole time, wonderful. No, niinhän nää kaikki toisaalta, saakeli. Meillä on kyllä semmonen sekalainen seurakunta koossa, että huh. Mikä nyt voisi olla tällä hetkellä pahempaa kuin tuo vampyyri tai se, että meistä kaikista tulee kohta mindflayereita. What kind of condition? The specifics are rather personal. Silloin klamydia. That it is a malady I've learned to live with, though not without some effort. What it comes down to is this. Every so often, I need to get my hands on a powerful magical item and absorb the weave inside. Okay. I'm going to need details, like it or not. I can say no more on the matter. Not now, anyway. Just trust me when I say it's all of vital importance. It's been days since I last consumed an artifact, since before we were abducted. It is time. And by that I mean it's imperative that I find and consume strands of weave at the earliest possible juncture. Jos tää on niin kovin tärkeetä, niin miksi sinä kertonut mulle kaikkea saman tien? Sounds like no condition I've ever heard of. I'd say you're just fishing for loot. Kyllä mä uskon, että se on Se näyttää sen verran sairaalloiselta tällä hetkellä, että kyllä mä uskon, että sillä on joku juttu. Where do you suggest we find the artifacts you need? We've already done the finding. In fact, you have one in your possession. You know for yourself how hard won such an item was, and it will be no easier when even more are required to assuage my hunger. No sentäs näet jo verta. There'll be danger involved, or great cost. Tekis meille kyllä vähän kysystä, why exactly would I risk either of those things for wizard a bell? No, mutta missä on sitä disapprovalia, ihan se laittiin saan. En minä voi minun companion, sillä on epäystävällä. Pitäisikö sille, I'm happy to help, niin se antaa approvalia. Splendid. Paitsi, että ei anna! Pihtari saakeli. As luck would have it. Ei, kyllä se on. Saat anteeksi. Give me exactly what I need. Mitä se haluaa? Mitä mulla edes on siellä, mitä se haluaa? Lähde virnuille tuolla. Katot minua pelottavasti. Hei, ihan mä katson mun inventoria, mitä mulla on mukaan tällä. Että meillä on toki tällaisia soulcoineja. These coins can power infernal engines. En tiedä mitä ne on, mutta mä en usko, että välttämättä hän haluaa näitä. Minä syötän sille minun alushousun. Jos hän ei osaa arvostaa niitä, niin siitä ei kyllä mitään. Minä saan itse päättää. No sepäs kiva. Mikä se on? Mikä näistä olisi huono? Minä haluan nähdä, kun tää tunkee keihää kurkkuus. Onks tää sen verran huono, että me voidaan antaa tää? Mikä on mitä dancing lights on? Ei varmaan kauhean ihmeellinen. Ehkä tuo voi lahjoittaa sille. Thank you. That hit the spot. I can feel it work. The magic, it's like a lullaby that sings to sleep the demon inside. A metaphorical demon, I hate to point out, but no less dangerous. And no less bound to wake up again to continue its ravages. Such is the nature of all monsters. Minä en hetkeäkään usko, että se on yhtään metaforinen se demoni sillä sisällä. Ihan kyllä minä nämä maagit tiedän. Minä olen tarpeeksi hengaillut jonkun Andersin kanssa, että joku tällainen juttuhan siinä on. Minusta tuntuu, että hän on itsekin tehnyt jonkun diilin paholaisen kanssa. Se on minun ennustus tässä. Mark my words. Your gratitude doesn't make up for what I lost. What are you going to do to compensate me? Se oli vaan kaulakorun eikä kauhean hyvä. Ehkä minä nyt semmoisen voi antaa. Perhaps now you'll tell me what all this is an aid of. Grateful as I am, the course of our camaraderie is much better served by not taking that particular detour. Not just yet. Kerrotko sinä sen minulle long restin aikaan? I understand I ask a lot from you with few answers in return. But in time, all will be told. I will hold you to that. That condition of yours is a very expensive one.
tainted in Waterdeep. Nothing there comes cheap. Do you feel as flattered as I do? Fighter to dine with a devil. En mä kyllä tästä halunnut jutella sen kanssa, mutta whatever. You have strange definition of flattery. Believe me, that was a devil's equivalent of serenades and roses. Hän kyllä ymmärtää toisaalta, Let että... his bluster fool you. All that talk of desperation merely illustrates his own. My point. Nähän sanoo, I että think he oikeasti... wants something from us. Badly. And in that knowledge lies our opportunity. Minä olen vaan niin herkkupala kaikin tavoin. Kaikki haluaa minua. Minun ihoni, verta, sielun. Minussa vaan on sitä jotain. Haluatko sinäkin maistaa minua, Gabe? But what is it that this devil wants so very badly? Pussy. Our souls. But I suspect that's but his opening offer. Let me play the devil's advocate. The man is too eager. Do not dismiss his offer out of hand. If there's one quality all the denizens of the hells embody, it's ambition. A quality they share with many humans, come to think of it. Mitähän tässä muuten toimii tää, kun mulla ei tosiaan siis ole tuttua tämä lore tässä. Niillä ilmeisesti on näitä paholaisia kuitenkin. Onko nämä jotain niinku ylempää tahoa sitten hyvistä myöskin? Kun mä kyllä sellaista ikinä tuu ehdottelemaan diilejä, missä ne on aina paholaiset. And how do you propose we beat the devil at his own game? By figuring out his true intentions. Fact one, there's something very strange and very powerful about our tadpoles. Niin muuten. A devil offers to take it away. Devils aren't known to aid mortals out of simple kindness. Whatever Raphael wants, we must be the key to getting it, along with our tadpoles. So, I say for now, we wait. If I'm right, Raphael will seek us out again, and when he does, there's a mighty bargain to be made. Remember his Cormyrean rhyme? Down came the claw. Perhaps we should start growing our nails. Joo. En minä kyllä tästä ajatellut jutella sinun kanssa, mutta whatever. Mutta siis niin totta. Ehkä se haluaakin ne madot. Kyllä niissä joku juttu on. Niissä on joku juttu, koska me ei olla vielä muututtu mindflayereiksi. Niitä avulla pystyy vaan lukemaan ajatuksia ja kaikkea muuta. Niin mitä kaikkea muuta niitä avulla pystyy tekemään? No, onko muilla jotakin huoleja ja murheita, jotka haluaa jakaa tällä hetkellä? Ei. Sitten jatketaan matkaa. Ollaan viivitelty ihan tarpeeksi. Hei, tuolla on jotain. Ei sinne, siellä on vihollisia. Mennään enemmän tänne. Täällä nämä on keltaisia nämä hahmot. Ihan oikeesti mie en vieläkään ymmärrä, miten mie päädyin tänne, kun mä olin koko ajan menossa tätä halsinia kohti, mutta haitannako to paljon. Älkää menkö siitä tulesta kävele. No voi. Vällipäätä olette koko joukko. Perception failed. Oho! Hups. Meidän pitää kohta käydä sitä kämpissä taas. Mä ajattelin, että me saatais yksi tehtävä suoritettua. Siis noista päätehtävistä tai noista ennen kuin me mentäis taas long restaamaan, mutta... How wrong was I? Löysit sen Karlakin? Joo. Missä se on? Mä en löyvä sitä. Onko se tällä keltaisella alueella? Se on vähän se ulkopuolella. No niin, tietysti. Näytä mulle kartalta, missä se on, kun en mene sitä. Se on tuolla. No niin, tietysti. Minkä takia tässä on tää keltainen alue, tää etsimisalue, jossa on kuitenkin se ulkopuolella? Niin, se on vähän joo tyhmä. Ihan idioottista. Laitan tonne markkeri, niin ehkä nähdään välillä. Verarto. Siellä se on. Noni. Well, well, well. How the blade of frontiers has changed. I thought you hunted devils, Will, not innocents. Itse asiassa minä olin se katapoinen, mutta... Druids Grove monsters. Or is the only monster you? Karlak, advocatus diaboli. I won't be lectured on monsters by Zariel's servant. What happened in the grove was a horror, one I won't ignore. But nor will I let a devil roam the coast unchallenged. Please. The only devils here are you lot. Mitkäs menkkavereet mulla on ympäri pöksyjä? Listen, it was all a misunderstanding. We didn't mean for them to die. Actually, I did, but only one of them. You're not the worst liar I've ever met. But you're daft as a brick if you think I'm going to believe that. Eiks mä ollut aika hyvä intimideittaamaan? If you value your life, you'll stand down. Se siitä. Fail. Miten
se voi olla failure, kun mulla on näin niinku menacing eyes. Oh, I want to live. Just not in a world with you in it. Ja oletko sinä niin puhtonen vai? No voi kyttyrä, joo, pitääkö tää tappaa nyt sitten? Hei ihan oikeesti, kun ilmeisesti hän olisi ollut meidän siis uusi ally. Mutta minä sain kuulla, että sitä ei voi recruitata, jos on tappanut ne druidit. Joten sinänsä nyt ei ollut mulle mikään suuri yllätys, mutta niinku, kuka olisi uskonut, että huonoilla päätöksillä on huonoja seurauksia? Ei tuu ikävä sellaista, mitä en ole tuntenut, joten... Ei, minä en ole tehnyt sulle mitään pahaa, älä hyökkää minun kimppuun. Vähän kyllä silti typerätään täytyy oikeesti tappaa tää. Sillä ihan oikeesti, tuskinpa tuokkaan nyt ihan puhtoinen on. Joku syyhän siinä on, että toi Will metsästää sitä. Jotakinhan sekin on tehnyt. Pystyisiköhän tätä vähän tönääsemään? Putoiskohan se tonne jokkeen? Failed. Kyllä se kaatuu, mutta ei sitä tonne jokkeen saa pudotettua. Ihan tyhmä. Mä olisin halunnut, että se olisi tippunut tonne jokkeen ja sitten vaan seilannut virran vietävänä pois. Critical miss. No eipä kyllä ole tuokkaan hyvää taistelua. Ehkä me ei menetetty yhtään mitään tossa. Eikö se tuosta ottanut äskenkin damage? Disadvantage, how? Koska tuohan olikin tosi hieno esitys. Eikö se äly vieläkään kuolla? Kyllä se kohta kuolee. No niin. Sinne meni. Eikä edes ollut Will kukaan sen tappaa. Are you happy now, Will? Our minds are as one. Will sees you attack his infernal target in his mind's eye. Karlach's defeated. Karlach is fallen. Hells, I should be celebrating. Making toasts, roaring in victory. Miksi sinä kuulostat niin yllättynyt, että sinä itse taistelit sitä vastaan? Why am I frozen in doubt? Tell me it was right to strike her down. No, it wasn't, because she was supposed to be our new companion, mutta... Minkäs sillä nää tässä tilanteessa mahtaa? En kyllä ota sitä druidikohtaa uusiksi, että... Nyt eletään näiden päätösten kanssa. I've had my own doubts, honestly. We were too quick on the attack. Not exactly the words of solace I'd hoped for. But it's an honest answer. Damn it all! I vowed to hunt vicious monsters, not join their ranks. No, Karlach blazed with the fire of Avernus. You saw it. You smelled it. Infernal essence, tip to toe. I've slayed myriad devils, each one a threat to Faerun. I've torn the horns from their heads without a second thought. Why should this time be any different? My prey has fallen. Hail the blade. Et sinä niin kauhean vakuuttunutta itekään kuulosta. Hail to us. Yes, hail to us. An alliance as true as the sun's march across the sky. Ei minä silti tästä mitenkään iloinen ole. No, toivottavasti sinä olet nyt tyytyväinen, koska minä en ole. Mennään kämppiin longrestaamaan ja katsomaan mitä paljastuksia nyt tulee. Hellsfire. She's coming. Well, buddy. I thought it was time I dropped by the doghouse. Mizora. The one and only. You haven't introduced me to your friends. Where are your manners? What in the nine hells is going on? Se toi jonkun oman rakastajan sitten tänne kämppiin varmaan. Will, you absolute stinker! You kept me a secret? Time to let the Hellcat out of the bag. Call me Mizora. I'm Will's patron, the fount of his power. Your warlock friend is my puppy. And he's been a very good boy. I say fetch, and he'll fetch. I say kill a fugitive tiefling. No niin, tää se on se juttu. Selvisihän se. To tell you. You said devils only. She was a tiefling, not a monster. Clause G, Section 9. Target shall be limited to the infernal, the demonic, the heartless, and the soulless. Cheer up, Buttercup. Karlach had no heart. You did the world a favor. More to the point, you obeyed. I had to. Damn it all, Will. Why didn't you tell me about her? He's the blade of frontiers. Devil's plaything just doesn't have the same ring. Speaking of... Kaikilla koneilla joku diili jonkun demonin kanssa tai sit no, muuten vaan ite kovin kyseenalaisia. Mitä tapahtuu?
Vautsi. Parempaa seppän läpää. Always a pleasure. Shame that tadpole's gone and pissed on your party. But I'll be damned if it goes pissing on mine. I've got some errands to do. But don't you fret much, pup. I'll be back in 3 shakes of your tail. Keep an eye on him, will you? I'll be keeping mine on you. Oh, and Will, don't forget, our pact still stands. Ta-ta. Onko meillä yhtään kaveria mukana, joka ei olisi jollain tapaa kyseenalainen? Enkä siis valita tästä ollenkaan. Tämä on vaan hyvä, että he kaikki on vaan tämmöisiä korruptoituneita jollain. Aha, very rare clothing. Ai mitä, saanko minäkin tästä uutta vaatetta vai oliko tää pelkästään Willille? Ei, kato, kyllä minä sain tästä tämmöisen. Ai niin, mutta se ei nyt näy minun päälläkö, koska minä olen näissä minun kämppivaatteessa. No, se on sitten yllätys, minkälaisessa vaatteessa heilahdetaan tuonne tien päälle seuraavan kerran. Damn it all. What have I done? Kerro sinä minulle se. I'd be hunting devils and demons, Misora said. Traitors and hypocrites, heartless evils of all sorts, but not this. Not Zariel's victims, not innocent tieflings. Karlach showed us the truth, and I refuse to see it. Mitä sinä niin kun odotit tehdessäsi diilin paholaisen kanssa? What did you expect? She's a devil, hardly the paragon of honesty. All these years. You'd think it's a lesson I'd have well learned. It's Misora who grants me the power to conjure armor and cast eldritch blasts. Before I was infected, I could even call hell beasts and summon festering clouds, but I promise you, every thrust of my blade and every flame I spark... Minun häiritsee, miten huonosti se on tämä naru laittanut tähän. Oh, so I thought. Until Karlach. How in the hells did you get involved with Misora? The one little question that put me out of house and home. I can't utter the terms or circumstances of the pact. I can tell you most all else, but the pact, I'm forbidden, unless Misora permits it. But I'll say this. The moment I pacted myself to Misora, I have not regretted for a heartbeat. It was my proudest deed. It was worth the sacrifice. All I can give you on that is my solemn word. Ollaanko me saatu kauppias tänne? Withers! Are you kidding me? Mä en saanut tätä pelivideolle tätä pätkää, mutta mä kävin siellä helkutin... Missähän se oli? Jossain kryptassa pyörimässä ja mä löysin sieltä semmosen vanhan sarkofagin, josta nousi sitten tämmönen hyvin muumioitunut mies esille. Ja hän sanoi, että me tapaamme vielä uudestaan. Kysyi minulta ensin, että minkä arvoinen joku elämä on. Ja sitten hän köpötteli tiehensä. Köpötteli näköjään tänne meidän kämppiin ja nyt hän on kauppias täällä. Makes no sense, but okay. Mitä ihmettä? We meet again. As predicted. Täytyy sanoa, että mitä tahansa minä odotinkin, niin se ei ollut tätä. I shall be here in thy camp for whenever thou hast need of my services. Minä tykkään tästä jotenkin. Se nousi kuolleesta toteuttaakseen unelmansa kauppiaan. Aww. What kind of services can a skeleton offer? A mending of the threads between life and death. Should thou or any of thy compatriots perish, I will cleave soul to body once more. Ooh, I look very ugly doing it. Hyi, ei nyt tuolla tavalla puhuta toisista. You mentioned the cost, what is it? A matter of coin. Sinä olet kuollut, mitä sä teet rahalla? Missä tuo shoppailee ja mitä? Ahneudella ei kyllä ole rajaa. Ihan oikeesti, kuka on tää jätkä? Kato kun täällä on tää juttu. Joo, tämähän on tää juttu. Can you help me change my class? Ei, jatketaan nyt bardina toistaiseksi ainakin vielä. Toisaalta täytyy kyllä sanoa, että minä en ole ihan täysin vakuuttunut siitä, mitä hyötyä minusta on meidän tässä partissa, mutta minä elän nyt näiden valintojen kanssa, kuten minä sanoin, ainakin toistaiseksi. Katsotaan, tuunko myöhemmin katuma päälle, mutta nyt menemme bardina, sanottavat leave.